Yksi tämän maan isoimmista ongelmista on suomalaisten velkaantuminen. Ja tämä on aivan riistäytymässä käsistä tällä hetkellä. Nimittäin jos me katsotaan vuotta 2009, niin silloin Suomessa oli maksuhäiriömerkintöjä 300 000 ihmisellä. Mutta tällä hetkellä nyt tänä vuonna niitä maksuhäiriömerkintöjä on jo 400 000. Eli hyvin lyhyessä ajassa on tullut kasvua 100 000 ihmistä. Ja tätä ei ehkä niin kuin semmoinen ihminen, jolla ei ole maksuhäiriömerkintää, niin ehkä ihan heti hahmota, että mitä kaikkea se tarkoittaa tällaisen ihmisen kohdalla. Ensinnäkin voi sanoa, että se asunnon hankkiminen, esimerkiksi päästä vuokralle tai monia muita käytännön kysymyksiä, niin vaikeutuu huomattavasti. Ja monen kohdalla tulee just se, että elämänhalu saattaa kadota, saattaa tulla masennusta, saattaa tulla semmoista, että ei motivoi enää tehdä mitään. Ja on hyvin erilaisia tilanteita, että miten se maksuhäiriömerkintä syntyy. Monesti eletään yli varojen ja tämä pikavippiporukka, jotka on tullut tekemään tätä bisnestä, niin on kyllä todella härskillä tavalla käyttänyt hyväksi tilannetta. Monella ihmisellä, varsinkin nuorella, niin ei ole oikein käsitystä siitä omaa henkilökohtaisen talouden hallinnasta samalla tavalla kuin pitäisi. Ja tätä nämä pikavippifirmat hyödyntää aivan täysillä. Myönnetään luottoja, vaikka ei olisi todellista maksukykyä. Ja ihmiset ei ehkä ymmärrä, varsinkaan nuoret, että minkälaisia kaikenlaisia kuluja sinne taustalle kätkeytyy. Ja sen jälkeen, kun huomaat, että pitäisi maksaa se pikavippi, mikä on helposti saatu tilille, kun se pitäisi maksaa takaisin, niin sen jälkeen sitten ollaankin siinä tilanteessa, että otetaan toinen pikavippi, jolla korvataan se ensimmäinen takaisinmaksu. Ja sitten kun se toinen pikavippi tulee maksettavaksi, niin sen jälkeen otetaan taas lisää. Ja ymmärrätte, että yhtäkkiä ollaankin sellaisessa kierteessä, että meillä onkin aivan todella monelta firmalta otettu pikavippejä, ja et vaan enää meinaa selviytyä näistä lainoista. Ja sen jälkeen on todella pulassa. Ja täytyy sanoa, että näitä yksi isoimmista ongelmista, mikä on näiden pikavippien suhteen, niin on se, että niitä mainostetaan aivan kaikkialla. Jos ihminen on muutenkin ongelmissa taloudellisesti, niin nämä tulee törmäämään ihan joka paikassa nettisivustoilla, vaikka missä tähän. Ja itse kaivoin tietoa, mun on pakko näyttää teille. Jos teet esimerkiksi siis postin sivuilla muuttoilmoitusta, ja postihan on siis valtionyhtiö, niin siellä sitten tulee tämmöinen mainos, eli rahalaitoksen mainos yhtenä, kun siellä on näitä IFI-vakuutukset tai lähitapiolla vakuutukset, mitä voit ottaa siinä muuttoilmoituksen yhteydessä. Niin sitten tulee myöskin rahalaitoksen, jossa sanotaan, että alkaen 500 euron pikalaina tilillesi jopa samana päivänä rahalaitokselta. Niin mun täytyy sanoa, että tässä ei enää minkäänlaista vastuullisuutta, että jos sekä ihan normaalilla nettisivuilla plus sitten julkisen toimijan nettisivuilla, niin sielläkin tulee jo näitä vastaan. Että minne niitä voi paeta? Ja tämä hallitus, tämä punavihreä hallitus, niin siellä on kirjattuna tällä tavalla hallitusohjelmassa, että hallituskaudella 2015-2019 hyväksytyn kuluttaja- ja pikaluottoja koskevan sääntelyn tehokkuutta seurataan. Mikäli sen tehokkuudessa havaitaan puutteita, ryhdytään toimenpiteisiin sääntelyn tehostamiseksi ja kuluttajaluottojen markkinoinnin sääntelemiseksi. Tämä on ihan nonsensia, valitettavasti. Tämä on just tämmöistä peruspolitiikon kieltä, että ei tarvitse puuttua niihin ongelmiin, vaan katsotaan nyt, mitä tällä tapahtuu ja muuta vastaavaa. Ja mä haluan lähteä laittamaan painetta sille, että tähän oikeasti tullaan puuttumaan. Ja mä aion jättää nyt kirjallisen kysymyksen, joka itse asiassa on mun ensimmäinen kirjallinen kysymys, mitä mä jätän ministerille vastattavaksi nyt kansanedustajana. Niin se lähtee nimenomaan liittyen näihin pikavippeihin, koska mulla just on tärkeää kaikki ne tavallaan ihmiset, jotka kamppailee oikeasti isoissa ongelmissa, ja tämä on mun mielestä yksi semmoinen asia, mihin pitäisi puuttua. Ja mä menen kysyä ministeriltä, että millä käytännön toimilla hallitus rajoittaa pikavippien markkinointia? Tämä on pakko saada kuriin, koska sen jälkeen, kun olet siinä kierteessä, se ei yhtään auta se, että kun sä mietit, mistä sä haet seuraavaa pakoväylää, niin taas sulle mainostaa uutta pikavippijuttua. Ja nämä on todella härskillä tavalla käyttäneet tosiaan tätä tilannetta hyväksi, varsinkin kun internet on yleistynyt. Nyt niitä on entistä enemmän ollut vaan helpompi saada. Mun täytyy varoittaa teitä, että älkää ottako niitä, älkää eläkö yli varoja, niin tuutte olemaan todella suurissa vaikeuksissa. Ja tämä pikavipit on yksi osa-alue, missä tullaan puuttuun tähän velkaantumiseen. Ja muitakin mä tuun esittelemään. Palataan niihin myöhemmin.